No niin, joo, hei. Mun nimi on tosiaan Petteri Muukkonen. Toimin vanhempana yliopiston lehtorina Helsingin yliopistossa ja opetan maantiedettä. Ja maantieteen alla erityisesti paikkatietoasioita, kartografiaa, mutta osallistun myös tuohon opettajan koulutukseen. Mulla on myös toi maantieteen ja biologian aineenopettajan kelpoisuus. Mä ehkä tässä puheessa peilaan vähän tuonne yliopistoihin, tiedemaailmaan, mutta yritän laventaa sitä sieltä. Mutta lähdetään motivoimaan sitä, että mitä hyötyä opettajalle olisi oppimisen avaamisesta ja avointen oppimateriaalien laatimisesta ja julkaisemisesta, niin tieteellä on tavallaan se uuden tiedon tuottamisen lisäksi myös tavoitteena niin kun vaikuttaa sillä tutkitulla tiedolla, tieteellisellä tiedolla ja saada tavallaan tutkittua tietoa käytäntöön ja yhteiskunnan hyväksi. Eli tämä on aina ollut tieteessä semmoisena niin kuin tavoitteena ja motiivina sen uuden ymmärryksen lisäämisen lisäksi. Niin me voidaan nähdä myös, että oppimisen avaaminen ja oppimateriaalien tuottaminen on myös tämmöistä yhteiskunnallista vaikuttamista. Että me ei yritetäkään laatia vaikka politiikkasuosituksia päättäjille tai poliitikoille, niin kuin normaalisti nähdään tuo tutkimuksen yhteiskunnallinen vaikuttaminen tai tiedotteita, vaan jalostetaan ja viedään sitä tutkittua tietoa ja tieteen uusia edistysaskeleita vaikka tavallisille kansalaisille, nuorille, lapsille, koululaisille. Ja tavallaan nähdään myös tavallaan laajat kansanjoukot ja erityisesti lapset ja nuoret ja tulevat kansalaiset, niin siinä kohderyhmänä, johon tutkitulla tiedolla ja tieteen edistysaskeleilla ja niissä tiedottamisella voidaan vaikuttaa. Ja silloin erityisesti on keskiössä myös ne opettajat ja kasvattajat, jotka työskentelevät niitä lasten ja nuorten kanssa. Eli tavallaan, että pidetään myös yllä sitä opettajien ja kasvattajien niin kuin ammatillista päivittämistä ja osaamisen päivittämistä ja uuden tiedon tavallaan kärryillä pysymistä. Ehkä yksi käytännön esimerkki tämmöisestä, että miten oppimateriaalit ja oppimisen avoimuus voidaan nähdä yhteiskunnallisen vaikuttamisena, on tämmöinen Critical-hanke, jossa mä oon yhtenä työpaketin vetäjänä. Tässä hankkeessa tosiaan edistetään kriittisiä median lukijoita, niin meillä ihan nettisivulla näkyy omana alasivunaan tuotetut avoimet oppimateriaalit, mitkä on listattu tuolla. Eli meillä on siellä tuotokset kohdasta löytyy vaikkapa meidän tieteelliset artikkelit, politiikkasuositukset ja tämmöiset perinteiset tiedeviestinnän välineet, mutta meillä on ihan yhtä tärkeäksi nostettu tuonne yläpalkkiin myös tuottamamme oppimateriaalit. Ehkä tämmöisessä strategisen tutkimuksen neuvoston rahoittamissa isoissa hankkeissa niin on paino on siellä tavallaan tutkimuksessa yhtävertaisesti siinä alatutkitulla tiedolla vaikuttamisessa, yhteiskunnassa vaikuttamisessa. Mutta tälleen nähdään isoissa hankkeissa oppimateriaalin tuottaminen ja niiden avoin julkaisu tärkeänä. Ehkä eri tieteenaloilla on vähän eri perinteitä ja traditioita avoimuudesta yleisesti. Ne voi joko joissain tieteenaloilla vähän niin kuin hidastaa tai jarruttaa myös opettajien mielenmaisemaa tai asennetta tai suhtautumista oppimisen avoimuuteen tai omien materiaalien jakamiseen avoimesti, jossain taas edistää ja vauhdittaa. Esimerkiksi tieteen käsittelytieteessä ja vaikkapa jossain koodareiden työssä on pitkään ollut tämmöinen avoimen jakamisen ilmapiiri. Jaetaan omia koodinpätkiä muille, jotka sitten ehkä jatkojalostaa niistä tämän omia ohjelmistoja tai lisävalikoita johonkin ohjelmistoihin. Tai sitten löytää niitä bugeja ja virheitä, joka ensimmäinen koodaaja on tehnyt. Eli sillä tavalla tämmöinen koodaustuotteen jakaminen avoimesti on jo sisäänrakennettuna sillä alalla.
ja siinä mentaliteetissä. Ja ehkä kun mä edustan tätä maantiedettä ja paikkatietoalaa, niin siellä taas sitten materiaalin ja aineiston jakamisessa on tämmöinen avoimena jakamisen ilmapiiri. Eli kun yhteiskunta, vaikka maanmittauslaitos tai ministeriö tuottaa avoimia kartta-aineistoja, niin niitä sitten julkaistaan avoimena kaikkien käytettäväksi. Niin tämmöiset perinteet ja traditiot eri aloilla heijastuu myös sinne oppimateriaalien avaamiseen. Että ehkä sitten tietoinstituutioissa laaditaan niitä isoja mokkursseja yleisemmin, ehkä sitten maantieteen tai paikkatiedon opetuksessa jaetaan niitä hyviä kurssikäytäntöjä, jopa valmiita kursseja avoimesti kollegoille. Sitten se jollain aloilla on tavallaan semmoista vähän jarruttavaa mentaliteettia tai semmoista painolastia, että tykätään tutkia omissa kammioissa tutkimus valmiiksi ja sitten julkaista ja varotaan, ettei kukaan vaan pääse näkemään ennen aikojaan. Niin se saattaa sitten näkyä sitten tässä myös suhtautumisessa tämmöisen oppimisen ja oppimateriaalin avaamiseen. Mutta ehkä kun lähdetään miettimään, että mitä voisi motivoida opettajaa avaamaan sitä oppimista, niin voisi olla, että nähdään niin kuin se kohdeyleisö laajasti. Että se on sekä ne kollegat ja muut opettajat, mutta se voisi olla myös se suuri yleisö. Eli tavallaan tiedosta kiinnostuneet, omaa osaamistaan kehittämään kiinnostuneet kansalaiset. Ne voi olla ne abit tai ylioppilaat, jotka valmistautuu ylioppilaskirjoituksiin tai lukee pääsykokeisiin, ne etsii lisätietoa, ne etsii sitä omalta alalta, niin pänttäävät kokeisiin niin lisämateriaalia ja haluavat valmistautua kokeisiin hyvin. Tai sitten muuten vain aiheista ja kiinnostuneet, tai sitten työelämässä olevat ammattilaiset tai asiantuntijat, jotka haluaa niin kuin päivittää osaamistaan tai oppia uusia taitoja, niin ehkä nähdään niin kuin se kohdejoukko laajana, ei pelkästään ne opettajan kollegat. Mutta ehkä semmoisena kauniina yleisenä motiivina voisi olla tavallaan tämmöiseen yhteisiin talkoisiin osallistuminen. Eli kun me pyritään tavallaan, että tämmöinen oppineisuus ja sivistys kasvaa ja laajenee, niin osallistutaan siihen talkoisiin tuottamalla hyviä materiaaleja, hyviä opetuskäytänteitä ja sitten jakamalla muille. Ja tavallaan halutaan auttaa muita opettajia, halutaan auttaa oppijoita oppimaan uutta. Mutta jos sellaisia konkreettisia hyötyjä miettii, niin jos me vaikka opetetaan eri oppilaitoksissa, vaikkapa yliopiston peruskursseilla, eri yliopistoissa samoja asioita, tavallaan ne on hyvin samantyyppisiä ne kurssit, samansisältöisiä, perusasiat on vaikka samat, sanotaan vaikka jossain ekologiassa tai taloustieteessä, niin me voidaan tavallaan jakaa kollegiaalisesti tätä työtaakkaa, että pysytään niin kuin ajankohtaisten asioiden ja muutosten kärryillä, päivitetään materiaaleja, tuodaan siinä ajankohtaisia esimerkkejä, niin sen sijaan, että jokainen tahollaan tekisi tätä työtä, tai sitten jos uusi opettaja aloittaa opettajan uransa alusta ja rupeaa tyhjästä luomaan itselleen materiaalia, niin me voidaan tälle kollegiaalisesti isossa kuvassa niin kuin säästää aikaa ja vaivaa. Että jos me puhutaan samoja asioita, samoja sisältöjä, niin voidaan jakaa niitä avoimesti. Tällä tavalla niin kuin se yhteisö yhdessä osallistuu siihen materiaalin päivittämiseen ja niin kuin pitämään ajankohtaisena. Tai sitten joku kurssi tai materiaali niin sanotusti säilyy hengissä eikä happane tai vanhene käsiin. Ja pystytään seuraamaan alan muutoksia paremmin. Ja sitten jos on ollut niitä sudenkuoppia tai sellaisia haasteita, mihin jokainen aloitteleva opettaja aina kompastuu, niin tavallaan niihin on kompastuneet muutkin opettajat jo aiemmin. Niin tavallaan näitä peruskurssien asioita, kun jaetaan materiaalia, sitten tämä sudenkuoppiin kompastuminen vähenee. Joku sen on jo kompastunut ja ratkaissut ongelman.
Tai sitten voidaan tarjota lisämateriaali sinne oppijoille näihin peruskursseihin tai perusasioihin liittyen, vaikka itsenäisesti tai sitten kurssille yhtenä elementtinä. Että tavallaan kun osallistutaan tämmöiseen peruskurssien, perussisältöjen tasolla, niin kun aletaan hyvä kiertämään, niin kyllä se jossain vaiheessa tulee omallakin kohdalle. Eli sitten voi hyödyntää, mitä muut tekee. Et se ei tarvitse olla semmoista niin kuin johdettua materiaalien päivittämistä, vaan tapahtuu tälleen niin kuin lumipalloilmiönä. Toinen etu, mitä tälleen kollegoiden kesken oppimateriaalin jakaminen edistää, niin on se, että eri opettajilla tai oppilaitoksilla on omia erikoisaloja. Esimerkiksi joku yliopisto voi olla erikoistunut vaikka merialueiden tutkimukseen ja sen teemojen opettamiseen, joku ehkä arktiseen alueeseen, niin jotta me voidaan tarjota meidän oppijoille tavallaan niin kuin laajempi kattaus, että mistä teemoista tai asioista tai alueesta he voivat oppia, niin sitten kun on se erikoiskurssi jonkun tietyn yliopiston tai oppilaitoksen tuottamana ja se jaetaan avoimena, niin se sitten monipuolistaa jonkun toisen oppilaitoksen oppijoille tarjottavaa materiaalia. Ja tällöin voidaan vaikka tarjota ajankohtaisia erikoiskursseja ajankohtaisista teemoista. Sitten jos mä peilaan sen akateemiseen ja yliopistomaailmaan, niin täällähän tavallaan työpaikoista taistelu, tutkimusrahoituksen saaminen, uralla eteneminen, niin se on aika kvantitatiivista, eli tavallaan pitää olla evidenssiä meriteistä, esimerkiksi tutkimusjulkaisuita, tutkimuksen tekeminen tai tutkimuksen rahoituksen saaminen. Nämä ovat sellaisia perinteisiä mittareita, joilla tavallaan mitataan akateemisessa maailmassa sitä edistymistä uralla tai kilpailua muita kollegoita vastaan. Ja perinteisesti se on ollut vaikka se tutkimusten julkaiseminen, se mittari. Mutta on näkynyt semmoista lisäystä, että yhä enemmän ruvetaan arvostamaan myös sitä niin kuin oppimateriaalien julkaisemista avoimena, ikään kuin tutkimusartikkeleiden julkaisu on ollut se perinteinen linja, mitä lasketaan ja millä tavalla arvioidaan vaikka työpaikkaan eri hakijat. Eli menee hyvin viittauskeskeinen akateeminen ilmapiiri ja lasketaan niitä tuotoksia ja niiden käyttöä. Mutta esimerkiksi opetustaidon arvioinnissa rekrytointitilanteessa, kun uusi apulaisprofessori tai yliopiston lehtori tai yliopisto-opettaja rekrytoidaan, niin siellä on jo niin kuin valintakriteereissä sitten opetustaidon arviointi. Ja opetustaidon arvioinnin alta löytyy ihan omina kohtinaan sitten oppimateriaalin tuottaminen ja julkaiseminen ja avoimena julkaiseminen. Toki tämä on vielä vähän lapsen kengissään tämä kehitys, mutta on merkkejä tosiaan siitä, että arvostus on kasvamassa. Toki tämmöisen oppimateriaalien vaikuttavuutta on vaikea mitata samalla tavalla kuin noiden tutkimusartikkeleiden leviämistä ja niihin tehtäviä viittauksia, esimerkiksi viittausindeksien avulla. Mutta toki opettaja voi vaikka, jos on avointen oppimateriaalin kirjastossa jakanut jotain, niin sieltä pystyy sitten vaikka käyttöstatistiikkaa tuomaan esille omassa CV:ssään tai työhakemuksessaan. Ja sitten voi tämmöisissä työhakutilanteissa tuoda esille, että se oppimateriaalin avaaminen on myös siinä, niin kuin yhteiskunnallista vaikuttamista ja tavallaan tuoda sitä merittinä sitä kautta esiin. Sitten kun julkaisee avoimia oppimateriaaleja ja pystyy näyttämään ja kuvaamaan, että missä on julkaissut, minkä tyyppisen, niin se on tavallaan sen oman osaamisen esille tuomista. Jos vaikka hakee työpaikkoja, joissa on opetuspainotus tai opetustehtävä, niin se, että pystyy CV:ssä tai sitten hakemusten käsittelijä pystyy näkemään netistä, että okei, tämä hakija on julkaissut oppimateriaalia tästä aiheesta, niin se on tavallaan vahvempi indikaattori niitä hakemuksen käsittelijälle sen hakijan osaamisesta. Sellainen toimii evidenssinä siihen. Lisäksi
halusin nostaa semmoisen asian, että ei ole pelkästään se opettajan oma työskentely sen avoimen oppimisen edistämiseksi siinä omasta materiaalistaan, omilta kursseiltaan ja julkaista niitä, mutta se opettaja voi myös rohkaista sitä työyhteisöä, mutta ennen kaikkea vaikka omia oppijoita, omien kurssien opiskelijoita myös tavallaan vaikka tulevassa työelämässään, joten vaikka opettaja opiskelijoita, niin tulevassa opettajan työssään myös julkaisemaan omia oppimateriaaleja avoimena. Ja tavallaan niin kuin juurruttaa sitä avoimen julkaisemisen ideaa ja hyötyjä siitä jo aikaisessa vaiheessa, vaikka niille opettajaopiskelijoille, jotta heillä on tavallaan hyvät valmiudet ja tavallaan semmoinen niin kuin jo innostus julkaista ja laatia avoimia materiaaleja. Meillä on muutamia kursseja maantieteessä, missä me ollaan tosiaan kurssityönä laadittu pieniä oppimateriaaleja, julkaistu niitä opiskelijoiden kanssa yhdessä. Ja sitten siinä kurssin aikana me opitaan tavallaan materiaalin käyttöoikeuksista, kun laaditaan materiaaleja. Me opitaan vaikka, että miten, mitä kuvapankeista voi kuvia käyttää, millä käyttöehdoilla. Me opitaan myös niitä oman julkaisemisen tavallaan niin kuin lisensseistä, eri lisenssimahdollisuuksista ja mitä ne eri lisenssityypit tarkoittaa. Ja tällä tavalla niin kuin luodaan niitä valmiuksia tuleville sukupolville myös ja tuleville ikäluokille osallistua tähän avoimen oppimisen edistämiseen. Sitten jos mietitään, että mistä opettaja tai tutkija voisi aloittaa, niin voi olla ihan pienillä askelilla lähteä alkuun. Voi vaikka jakaa hyviä käytänteitä, kurssimateriaalia vaikka lähimpien kollegoiden kanssa, ehkä tuttujen kollegoiden kanssa verkostoissa tai muissa oppilaitoksissa tai yliopistoissa ja hakee sieltä niitä synergiaetuja. Ja niin kuin sanoin, jossain vaiheessa se hyvä kiertää sitten omalle kohdalle myös. Ja sitten kun laajentaa, niin sitten ne voi olla tosiaan näitä Massive Online Open Access, eli MOOC-kursseja, niitä voi laatia vaikka kollegoiden kanssa tai oman oppiaineen kanssa. Tai sitten just julkaista tuolla avointen oppimateriaalin kirjastossa aoe.fi. Ja sieltä voi katsoa vaikka tyyppiesimerkkejä, että mitä siellä on julkaistu. Onko ne harjoitustehtäviä, onko ne jotain työkortteja, videoita, ehkä jotain dynaamisempaa materiaalia. Ja sitten toki kouluttautua itse ja etsiä tietoa ja lisätä sitä omaa osaamista, vaikkapa noista lisenssiasioista tai muista tämmöisen niin kuin avoimen julkaisemiseen liittyvistä keskeisistä tämmöistä niin kuin reunaehdoista tai kriteereistä, jotka on hyvä tietää. Mutta tässä oli minun käsitys ja kiitos, että sain tulla puhumaan ja siirrytään varmaan sitten seuraavaan osioon tässä.